Terve! Tultiin mutsin kanssa pohjoiseen ja lähdettiin pakoon näitä etelän tappohelteitä. Nyt ollaan Inarissa, tarkalleen ottaen Ivalon Matissa. Tuossa takana virtaa Ivalon joki. Meidän on tarkoitus lähteä meloon sitä pitkin aina tonne Ivaloon asti, 120 kilometriä suurin piirtein. Täällä homma näyttää vielä jokseenkin kaoottiselta, mutta... Joo, mutta hätäkeinot keksii. Rotskupatukat kengän sisään. Sitten lakritsat toiseen kenkään. Meillä on 10 päivää aikaa, eli aika rauhassa saa meloa. Sitten tässä matkalla nyt on aika paljon erämaata, koski on jonkin verran ja sitten on muun muassa Kultala. Se on kulttuurihistoriallisesti vissiin merkittävä paikka, mutta siitä myöhemmin sitten kun ollaan siellä päin. Mutta siis täälläkin on ollut aika lämmin ja toi vedenpinta on aika matalalla. Mä en tiedä nyt, että pystyykö tässä edes melomaan nyt vähän aikaa. Että toi on sen näköistä, että raapii pohjaa koko ajan, mutta en nyt tiedä, mennään katsomaan. Vähän ottaa kiinni. Jep, Ivalon Matin silta. Ja taakse ja täällä on siis ihan tosi matalaa. Tässä on niinku ehkä 20-30 senttiä vettä maks. Niin kauan kun mahtuu, niin on hyvä. Kyllä se sitten varmaan syvenee. Joo. Tää on vissiin niinku aika matala joki ihan niinku muutenkin. Tässä on tosiaan suvantoa nyt aika paljon aluksi. Tällaisia pieniä nivoja. Jos ei nyt jää pohjasta kiinni, niin on kyllä ihme. Tässä on niitä kiviä. Siinä osu peppu pohjaa. Ja kahluhommiksi meni. No niin, vähän syvemmin. Pikkuhiljaa ekaa leiripaikkaa etsimään. Ui, siinä oli teräväkin. Niin aika pusikkoisia nuo rannat oli vielä tähän asti. Tuolla päällä voisi olla. Pitäisikö käydä kattoo tuolta päältä? Joo. No niin, tässä on hyvä. Nyt ei suoraan nuotiopaikalla. Niin, aika hyvin.
Mä tiedän mikä toi on. No. Ton nimi. No. Jos sä hyväksyt. Se on Tunturin yöpuolinen. Eiks tää ole nyt yöpuolta jo? No, tää alkaa olla. Tosta kirjasta kato. Tunturin yöpuolta. Alkaa tulla aika myöhään ja ei oikein kala syönyt. Pieni taime ja pieni hauki tuli tosta vähän ylempää, mutta sitten mä otin pari heittoa tästä ja sieltä tuli ihan hieno harri. Purjeevä. Kannatti lähteä kalalle, mutta nyt perkaan ton ja varmaan paistan sen. Kello on vähän yli 1, mutta ei se mitään. Täällähän ei aurinko laske, niin sama se kai se, että milloin sitä syöpiä, milloin nukkuupi. On tää vähän pieni pannu. No. No niin, pääsemme jatkamaan matkaa. Joo, mä lähden jo heppaan. Hurja koski heti alkuun. Se on hyvän näköinen kalapaikka. Kivi. Täpärä väistää. Vähän tämmöstä kivien väistelyä. Pysypähän hereillä. Matti tuo tuossa kuopaamisesta. Joki kiemurtelee sen verran, että välillä on kova vastatuuli ja nyt taas on aika kova myötätuuli. Mä voisin kans käydä pissalla. Joo. No. Tämähän on näppärä. Kyllä tosi katse. Oliko se niin, että se paannetaan vähän jäähtää sitten? Joo. Tästä ehkä olisi melomallakin päässyt ilman, että jää kiinni, mutta Sähän ei yhtään tiedä minne asti. joo.
matalia on virtapaikat. Mikähän olisi päivän valinta? Lotto on toiminut kyllä hyvin, mutta mä en tiedä jääkö se pohjaan tässä. Tuo pienempi. Kiven takana on varmasti kala. No ei ollut. Tosta välistä. Joku kivi, mutta se... Jaa, siinä oli hyvä. Ihan hyvä linja. Välistä. Ihan hauska. Pikkukoski. No niin, pitkän etsinnän jälkeen löysimme leiripaikan semmoisen vähän mäen päältä. Ja vähän kiipeäminen, joki on tuolla alhaalla, mutta tää on ihan kiva. Tuossa on nuotiopaikka ja sit laitettiin tarppi tohon kun alkoi satamaan. Tavarat purkaa siellä alla. Tästä vissiin alkaa tekee nuotiota. Tämmönen toive tuli. No niin, kello on 11 ja päästiin vihdoin syömään. Näkyy olla ravintola. Tähän saa huomenna ihan hyvät eväät tästä kastikkeesta. Ja uimaan. Kyllä virkistä. Käydään vähän pulahtamassa. Okei. Eli lähtö vähän myöhäiseksi. Nyt on hyvä myötätuuli ja aurinko paistaa. Mikäs sen maistuvampaa? Jaa. Koitetaan
tosta jostain päästä. Aha, no siitä ei kyllä. Mä en tiedä, tuolta ois varmaan. No. Aikamoista siksakkia. No, se oli kyllä pohjakosketus. Joo. Hyvä aalto. Ahai! Ja just. Tässä on paljon kiviä. Se oli ihan kiva. Jaa. Pidetäänkö pieni tauko? Mä voisin käydä. Olisi hyvä mennä uimaan. Pieni taimen kiinni. Oho! Herran jumala. Mutta mulle iso kala kiinni. Kato. Mitä? Ei! Siima paikkas. Ei vitsi. Toivotaan, että siima kestää. Jaha. No niin. Uistinkin lähti. Noniin, sinne meni.
Tuolla näkyy tommonen vähän korkeampi törmä ja mäntyjä, niin uskon, että sieltä voisi löytyä leiripaikka. Käymme kahtomassa. Hirvinima on melko matala. Kun aurinko paistaa, niin täytyy sitten huomenna kuivata se. Alkaa kohta ole Kutturassa ja sitten on niinkö 40 kilometriä tultu ja 70 edessä kai, joo. Tai 75. Tumman näköistä pilveä edessä. Katoin tosta säätiedotukset päivitetyt, niin huomenna pitäisi olla aikamoinen myrsky, joten tehtiin semmonen suunnitelma, että etsitään tänään hyvä leiripaikka. Siellä pidetään sitten huomenna välipäivä, koska ei ole kiva semmosessa jäätävässä sateessa meloa. Nyt alkaa rannat vähän jyrkkenemään. Jaa, onks tässä joku autiotupa? Joo. Viehautettaisiko murkaa? Asuisi siellä leivä. Voisi olla hyvä idea. Joo. Pieni harri. Noniin. Heippa.
nyt olisi saarnaköngäs tossa ja siellä on luonnon saarnatuoli, jossa on pidetty aikoinaan muuten saarnoja. Ja tähän jäädään yöksi vähän tonne ylemmäksi rinteeseen ja sitten onkin vähän haastava toi köngäs laskea, mutta Mikael ainakin meinaa sen sitten laskea. Minä ehkä sitten kannan. Hieno paikka ja tuolla vastapäätä on kotiporo. Pää ja sarvet näkyy. Tässä on paljon kullankaivajien valtauksia. Ehkä kultaakin löydetty. Ja päivä 5 kai. Ollaan vieläkin täällä saarnakönkällä. Pidettiin eilen välipäivä, koska sato koko päivän aika rankastikin välillä ja jotenkin oli vähän väsynytkin olo. Tuossa oli muutama muukin meloja yötä. Ne lähti eilen, laski ton saarnakönkää ja pysy pystyssä. Ja mäkin kävin sen lasken muutaman kerran tyhjällä räftillä. Meidän tarppi on vähän kärsinyt. Se ei oikein pitänyt kovista tuulenpuuskista. Mutta muuten täällä kaikki kunnossa. Aletaan pakkaille kamoja ja sitten lähdetään melomaan. Kohta tulee surmaköngäs ja sitten siinä on jotain koskia ja sitten ollaankin jo siellä Kultalassa ja pidetään siellä varmaan lounastauko. Noin. Kamat pakattu ja tuolta tulee moottoriveneellä porukka koskelemassa. Täällä mennä tosta könkäästä kuitenkaan. Vai meneekö? Eihän tossa ollut mitään! Vesi vähän nousi, koska on isompaa aalto. On the outside
taitaa olla toi surmakengäs. Melotaan tonne vasemmalle rannalle eka. Surmakengäs on kyllä semmoinen niinkö kunnioitusta ja tietynlaista pelkoakin herättävä nimi. Niin, vielä viimeiset kuohut tästä koskesta. Olikohan toi nyt Penttilän koski vai joku muu? Ihan kiva, tommonen vähän pidempi. Joo, eli no niin, nyt on siis Kultala. Ja tossa on Riippuselta. Ennen sitä. Onko siinä joku koski? Se selvii varmaan kohta. Mut siis mikä koski tää oli? Siellä on vähän isompi vene tai lautta. Tähän vaan. Tähän vaan. Aloitettiin Ivalonmatkin. Mitäköhän tässä nyt olisi? 60 kilsaa, 50 kilsaa. Varmaan 50. 50 Joo. kilometriä. Tämäkö nyt on se Kultala? Tämä on nyt se Kultala ja Kultalan päärakennus. Täältäkö on kultaa löytynyt? Täältä on löytynyt 1800-luvun. 1870 ja siitä eteenpäin oli se ryntäys. Täällä on leipomot ja kaikki on ollut siihen aikaan. Täällä on vain leivottu. Siinä on tulistelupaikka ja vessa. Mutta katsotaan taas semmonen, tuossa aika jylhää. Sitten on Ritakoski. Siinä on varaustupa, autiotupa. Mutta eikö niin, että katsotaan tuossa, jos olisi semmonen nätti paikka.
Joo, se oli Kultalankoski. Vähän on kylmä. Olisi ehkä pikkusen tehnyt mieli jäädä tonne autiotupaan yöksi laittaa kaminaan tuli ai että, mutta kyllä nyt pitää vielä meloa jonkin matkaa. Tosta tulee toi noin 10 kilometriä Ritakoski, siellä pitäisi olla myös autiotupa. Ja sitä ennen tuli Sotajoki. Katsotaan miten mennään. Kylmä. Mitä Lapinmaassa on muuta kuin sääskiä ja susia, antaa Topelius maamme kirjassaan Pohjalaisen panetella. Köyhänä ja kurjana onkin leivätöntä Lappia aina pidetty, ja vain harvat ovat halunneet sinne lähteä muuten kuin suurimmasta pakosta. Sitä suurempi olikin yllätys, kun kerran yhtäkkiä levisi tieto, että tässä köyhässä susien ja sääskien maassa oli löydetty kultaa, oikeata puhdasta keltaista metallia, joka maailmassa on monta kertaa ajanut liikkeelle kokonaiset kansanlaumat. Matkaan lähden. Tultiin eilen puolen yön aikaan Ritakoskelle ja oltiin teltassa tuossa yötä. Siellä oli tuvassa muutama nukkuja jo, niin ei menty sinne koliseen. Mutta nyt jatketaan matkaa jonkin verran, että joku kiva leiripaikka. Tässä oli hyvät telttapaikat ja nähtiin kuukkeleita ja punatulkku oli myös. Poroja. Ja poroja. Vasoja. Joo. Tähän tuli nyt 2 hengen porukka, niin tehdään läpsystä vaihtoja ja lähdetään eteenpäin. On vähän suvantoa, niin laita vaapun tuonne perään, katsotaan minkälainen hauki nyt tulee.
Eikö sen kalan pitäisi syödä sateella? Näin mä oon kuullut. Sade kyllä viilentää aika paljon. Täällä on siis lämpötila vissiin joku ehkä pikkasen päälle 10. No auringossa on tietysti vähän lämpimämpi. Nyt ei oo. No, tällainen levää taas. Kyllä. Semmosta se on. Joo, tää pahin sade just väistö ja tässä on mutta aika makea sateenkaari. Aika hienon näköistä. Wow. Tässä ei taida enää oikeastaan isompia koskia tulla kuin toi Tolosen koski. Mutta tarkoitus olisi ehkä leiriytyä johonkin yöksi ennen sitä. Tässä ei vaan nyt ole ihan hirveästi leiripaikkoja ollut. Mut siis tuolla edessäkin näkyy jotain. Tässä ei enää hirveä pitkä matka sinne Toloseen oo. Mut koitetaan nyt löytää vaikka ennen sitä joku. Melottiin nyt kuitenkin tänne Toloskoskelle asti, kun ei tossa oikein ollut mitään leiripaikkaa. Alkaa sen verran mökkiä olemaan täällä päin. Nyt tässä on tässä ihan kosken niskalla, niin tässä on tämmönen pystysuora hiekkaranta, mikä toi on. Ivalon lentokenttä alkaa olla aika lähellä, niin me rantaudumme tehen. Yes. Tästä ihan kosken niskalta löytyy aika hyvä leiripaikka. Aika hyvä näkymä. Telttapaikkoja ei nyt hirveästi, mutta kyllä me tossa löydettiin muutama. Tämä kelpaa. Kelpaa. Ollaanko me oltu nyt 8 päivää joella? Tuossa äsken suunniteltiin jo, että mitä herkkuja ostetaan kaupasta, kun päästään Ivaloon. Ja ainakin sipsit mainittiin ja vissiin kokis myös. Eikö tuolla tässä? Tää nyt ei ole hampus. Mä luulen, että tosta
ton pikkukuohun ja näiden kivien välistä oikealta puolelta. Joo. Eli vähän niinku tätä oikeeta reunaa, joo. Joo. Näin, se alkaa olemaan tämän reissun loppu tässä ja 31 kilometriä. Hotellihuone odottaa tässä näin. Ja mennäänkö me laituriin vai tähän? Eikö tää ranta ole helpompi? Huhhuh. Onneksi on Snickers. Eikö se ole feel better? Onko tästä vielä pitkä matka Ivalo? No semmonen poronkuseema. No niin, tässä ollaan sitten keskellä koskea kiven päällä.